Elikkä siis jo, mä en huomannut, että mä olin aloittanut kuvaamisen. Elikkä niin, me siis tänään pelataan tätä mä otan noi äänet melkein. Siis me pelataan Mineplexin talvispesiaalijuttua. Mä ajattelin, että ensimmäisen päivän me testataan tätä. Mä en oo siis pelannut tätä vain yhden kiekan, jolla mä käytin medikkiä. Elikkä mä oon pelannut tän. Siis tällä pelaan nytten. Tänä päivänä sitten huomenna pelaan tolla ja ylihuomenna tällä. Koska mä huomasin viime kerralla, että nämä kiekat on aika pitkiä. Joten ei oo kauheen hitaita, siis lyhyitä. Kattokaa skills, mä en kuollut. Hitsi, ei oo tosissas. Sit se heitti sen veke multa. Eiku, mä en pudonnutkaan. Elikkä, älkääs kuunnelko. Taas tää vähän lagaa, koska toi kuvaaminen lagaa. Toivottavasti mulla on hyvä tiimi. Eli tässä vaan heitetään lumipalloilla. Yksi lumipallon osuma ottaa tuohon vastustajaan 1 damagea. Eli me ollaan vihreitä. Toi kyllä rektas melkein, mut melkein. Elikkä tää on tämmönen hyvä tiimipeli. Mun mielestä tää on ainakin aika hauska. Nyt kun tässä päättelee, että kerätään lumipalloja ja ammutaan vihollisia. Niin mun mielestä tää on ihan täydellinen tiimipeli. Ei tietenkään kaikkien mielestä, mutta ainakin mun mielestä tää on tosi hyvä. Ainakin tällä toisella pelikerrallani. Ja taas mä selitän jotain, mutta mä en halua olla mykkä. Koska sitä olisi tosi tylsä. Ei kukaan jaksaisi katsoa kun könkään. Jotenkin mua epäilyttää, että toi on lovilla. Jep. No ei se nyt mikään superlov ollut, mutta lovilla sit kuitenkin. Et ei se mikään semmonen, että kaikki helat paikoillaan. Toi on nyt lovina, joten jai. Itse kun tosta olisi tullut titan rankki. Mennään näistä on mahdollista tulla titan rankki, jotka on kivoja. Jos kukaan ei tiedä, siis joku ei tiennyt, niin rankki. Juma, tule! Miksi ei tosta ikin tuu titania? Mä oon nyt tavannut noit yhteensä 3. No joo, 3 ensimmäisellä ei pitäisikään tulla titania, mutta olisi ihan kiva joskus saada se titan ilmaiseksi. Juu, mä tiedän, että se maksaa normaali hinta 150, mutta come on! Kyllä se pitäisi olla aika helposti saatavissa. Kiva, kun toi laittoi particle-efektit päälle, joten mä näen missä se on. Hui jumata, ollaan 4. Jaa. Nyt mä tuun helppaa tota. Noniin. Nyt niitkin on 4. Punaisia on 5, joten punaisia tapetaan siis. Hei, se rimmas! Eli mä ajattelin parkourata tän mun kitin avulla tonne. Eli no joku esti mun parkourit ampumaan mut alas. Batman tidididididi. Eli niin tässä heitellään toisia lumipalloilla. Lumisotaa! Siis. Ui, tuolta tulee sinistä. Mikä? Meitä on enää 3 elossa. We gonna die! Noit punaisia on ihan hyvällä mitalla.
Tossa on ainakin yksi. Ui. Mä vihaan isoja tiimejä. Hehe. No kuka nyt? No en mä tiedä miksi mä vihaan niitä, mutta en mä tykkää niistä, kun miljardityyppiä hakkaa just sua. Esim. Tällä hetkellä kyllä ampuu mua, mutta Projekt. Ui juma, tuolla on rahaa. Ei mua sit muu kiinnosta kuin raha. Ja mä en oo mikään paras tässä, kuten huomaatte. Mä kuolin koko ajan. Tai kuolin ekan kerran. Mutta aamun äiti tuli. No. Ilve. Mini haukkuu. Juu. Mini hiljaa. Eli Minni on meidän koira. Ja mä ajattelin, jos noin sais mut tapettua, että mä voisin lopettaa tän videon. Tappakaa mut. Noin. Elikkä mä lopetan tän videon tähän, mä laitan nopea valot täälle. Elikkä nähdään ensi videon parissa. Moikka moi!